mutta oikeastaan ei. Moro Saksu Hode täällä, tervetuloa uuden sarjan pariin. Ja tämä sarja on tosissaankin Suomi jalkapallon EM-kisoissa 2020, eli me tullaan pelaamaan juuri siinä samassa lohkossa ne samat ottelut, mitä oikeastikin kesällä ja tavoitteena, niin ruhtinaalliselta kuin se kuulostaakin, niin mennä päätyyn saakka. Eli tosiaan loin turnauksen 16 joukkueella, koska FIFA 24 joukkueen turnauksesta ei pysty tekemään 4 lohkoa, samat lohkot kuin oikeastikin. Joitakin maita piti muuttaa, mutta Suomen lohko on tosiaan ihan sama kuin oikeasti. Ottelujärjestys ei ole ihan sama kuin oikeasti, eli Belgia peli ensin, sen jälkeen Tanska ja viimeisenä Venäjä. Meidän joukkue näyttää juurikin tältä. Sieltä löytyy 7-7 pukki piikessä, joka pitäisi ehdottomasti olla mun mielestä parempi reitteet kuin toi 7-7. Radetski 8-3 maalivahti on meidän korkein reitingisin pelaaja. Ja toi puolustus nyt vakuuta, eikä muutenkaan se vakuuta. Ei ole kyllä aikoihin tuon huonompaa jo FIFA-joukkueita EM-kisoissa nähty, mutta sehän nyt ei ratkaise, vaan se, että miten ne pelaa kentällä, niin se ratkaisee. Ja World Class tulee olemaan se vaikeustaso, jolla me pelataan. Ja niin kuin näistä Suomen peleistä, niin odotetustihan tämä Belgia-peli on just se vaikein, koska Belgia on yksi suurimmista voittajasuosikeista koko turnaukseen, mutta eiköhän mennä suoraan asiaan. Well, this is the setting for our featured match today. Welcome to you. Martin Tyler here with Alan Smith alongside me. We've got cup group action for you today. Two proper teams here, Alan. Siitä lähdetään liikekannalle. Belgia aloittaa pelin. Lukaku ottaa välittömästi pelivälineen Mertens, De Bruyne ja Robin Lood prässäämään siihen. Vanaken tulee oikeeta laitaa pitkin. No tämmöstäkään ei sitä koskaan kuullut. Ja Jere Uronen tulee ja riistää pelivälineen ja siinä on heti mahdollisuus ensimmäiseen vastahyökkäyksiä ja mahdollisesti maalipaikkaan. Robin Lood pelaa pallon pystyyn. Loistava syötys, siellä tulee lappalaiselle, tulee paikka, lappalainen pääsee pommittamaan. Ja kun lappalainen pääsee pommittamaan EM-kisoissa, niin se on just ton näköistä. Radetski alkaa säheltämään, ottaa kovan riskin, mutta selviää tilanteesta. Arajuuri. No. Ja tilanne ei ole, hätä ei ole tämän näköinen. Radetski avaa uudestaan, Uronen. Ja ei muuta kuin uutta hyökkäystä. Uronen, siinä on paikka, pommittaa päin Courtoisia. Ja mä en tiedä mitä pukki säheltää maali edessä, ei mitään hyödyllistä. Hazard. Ja nyt ei, en mä tiedä mitä siellä sähelletään, nyt Radetski on ulkoa maaliltaan. Siinä on paikka, nyt pitää kestää. Lukaku, Mertens. Mertens, ja ei mene. Kaksi kertaa kolauttelee Mertensi tolppia, ei osu. Hyvä on tämä syöttö, ja sitten menee läpi, pukki menee läpi, pääseekö vielä ampumaan? Pääsee ampumaan, mutta laukaus on heikko. Sanattomaksi vetää 1-0 Petteri Forssell kaikista pelaajista ja tämä on hyvin realistista, kuten nyt näemme tässä. Kattokaa mikä veto oikeesti, mä en tiedä miten mä tein tuo. Mut 1-0, ei voi valittaa, mahtavaa. No niin, siinä pyöritään, nyt pitää saada pallo vaan pois. Semmoista säätöä on taas, kun pallo ei tuu pois taas. Harhasyöttö ja paine on kova. Hazard, Mertens. No niin.
Toivio. Eikä me syöttö perille. Belgia katkoo Lukaku. Eikä Toivio pääse ottamaan palloa pois. Ja Lukaku vetää. Ja... No niin. Miten tää taas kääntyi näin? Ollaan maalin perässä. Toinen puoli aika alkaa. Läpäläinen. Siinä on paikka. Forssell yhden maali on tehnyt. No niin. Ja kovaa taklaus. No niin. Sinne ajo taas raitalla itsensä aivan, ei kun kuka olikaan, jäi itsensä täysin kujalle. Hazardi tulee, ja tulee helposti ohi, ja siellä on syöttö, ja no niin. Eiköhän tää ottaisi. 3-1 Belgia johtaa, jos tästä vielä noustaan, niin sit siinä on semmonen comeback, että ei ole ennen nähty. Pahalta näyttää nyt, 8 maalia perässä. Pukki. Hyvä ensimmäinen kosketus, hänellä on tilaa siellä, ja taklaus tulee. Paloille meillä pukki Forssell. Siellä on, 3-2 maalin perässä Forssell toisella maalla. Mä en tiedä mikä tää Forssellin tuo olevina on. Mut enää yksi perässä. Toivo elää. Raitala. Lähtee nousuun, tilaa on, pelaa Forssellille, Forssell on 2 maalia jo tehnyt, Forssell nousee laitaa pitkin, kääntää keskelle, Schüller laukoo. Ja näihin numeroihin päättyy ottelu. Ja ei voi olla muuta kuin tyytyväinen, koska saatiin kuitenkin tasapeli tästä pelistä, mikä oli ennen, niin kuin alun perin odotettiin, että tämä olisi se vaikein peli. Tästä piste, Tanska ja Venäjä todennäköisesti tulee olemaan helpompia. Me mennään päätyyn saakka. Suomi on Euroopan mestari ensi kesänä.